Mä oon Antti metsänpidoista ja nautin luonnossa olemisesta ja luonnossa liikkumisesta. Ja me metsänpidoissa tehdäänkin ruokaa avotulella ja käytetään paljon lähikasvattajien lihaa, kalaa, kasviksia. Mä haastaisinkin sut tulemaan ryhmäsi kanssa nautiskelemaan ja kokemaan näitä ruokailuja ja luontoelämyksiä meidän kanssa avotulella. Kerätkää hyvä porukka, tulkaa meidän passattavaksi. Me tehdään hyvät sapuskat ja saatte nauttia yhdessä olosta ja luonnon elämää. Tää on aivan upeaa. Tervetuloa. Hyvää ruokaa haluan. Maatias possua lähitilalta. Jaloviina kastiketta. Naurajuusto peruna. Ai että. Mä minä. Valkoviinikastike, jossa on ne suppilovahverot ja kurjoa ja runsaasti kerralla. Varsin tästä herkkää. Nuotiokala ja nuotioperunat, suppiskastike ja mehevä lohimedali. Hyvää ruokaa. Metsänpidot käyttää pärettä lautasena. Tämä on ekologinen keksintö ja hyvinkin vanha. Savulohitahnaa. Kraavin pyhaa. Viskikraana. Tuo lohta. Marinoitu punaisipuliin. Kalapäre metsänpitojen tapaan. Hyvää ruokahalua. Bon appétit!